Huhhuijaa, monta muijaa. Tarvitaanko välttämättä nahkanuijaa? Niin. Huumoria pitää olla elämässä. Mä kuuntelen niin paljon noita huumorijuttuja päivästä toiseen tuolla netissä ja ihmiset tuossa soitteli ja vaikka mitään. Niin ei niin. kukaan mulle soittele varsinaisesti puhelimella, mutta kaikenlaisia juttuja, kun pyörinyt tuolla vaikka missä aikoina. Niin. Pupu pitää aina TikTokissa liveä aina iltaisin, niin. arki-iltaisin. 6 ihmistä oli yksi päivä laski. Joo. Tuntemattomia vielä. Yksi on mun koulututtukin, että se sanoo, että mä oon tosi hyvin rauhoittunut ja mukava aina ollut. Että se luonne ei ole muuttunut mihinkään. Niin, aatelkaas. Ja piti sanoa tuossa, niin ihan ekana aivan ihanaa perjantaita ja tulevaa viikonloppuun niin kaikille teille mussukoille. Ihan niin kuin ennenkin. Ja, täällä on 2 marakattia taas. Ja sitten me päätettiin Popun kanssa, että me lähdetään kävellen tuonne keskustaan soppailemaan taas. Ja sitten täällä on 2 marakattia, ei taas vaan edelleen. Niin. Ja semmoista. Niin. Mutta marakatit on tuolla Korkeasaaressa. Niin. Sinne pitäisi päästä. Niin, mutta onhan 2 on täällä. Niin. 2 on täällä. Niin. Mutta aletaanko pitää tähän niinku luentoa vai luennoimaan vai lähdetäänkö kävelemään? Joo, lähdetään kävelemään. Lähdetään kävelemään, niin me kuvataan samalla. Niin. Ei kun eteenpäin. Pupu, älä jätä karhuu. Mä kävelen hittosti muutenkin. Älä jätä karhuu. No hittosti muutenkin kävele, kun yksinään. En minä kävele kovasti. Aattele. Mä en tykkää hikeä tulee. Niin. Kukapas nyt liikaa tykkäisi hikoilla. Ellei sit ihan tarkoituksella jossain kuntosalilla. Niin. Se on asia erikseen. Niin kuin me sanottiin, niin täällä on taas aivan ihana aurinkoilma ja oikein lämmintä. Onneksi ihan snadisti tuuleen. Ei tarvi sentään hikoilla, niin kuin me just äsken sanottiin, niin ei tarvi hikoilla turhaan. Pupu, Pupu, mä kävelen hittosti. No ei meillä mikään kiire. Niin. Ei ole mitään semmoista niin sanottua aikataulua olemassa. Ainakaan tällä kertaa. Joo, ei. Juhannuksena oli vähän semmoinen jotenkin olevinaan kiire. Mutta ei sitten ollut loppujen lopuksi. Niin. Aatteli. Tykkään olla kotonakin paljon. Nuorempana tykkäsin aina olla menossa. Just eilen koulukaverille sanottu, ennen nuorempana piti olla aina menossa. Nyt ei huita mihinkään liikkua. Niin. Laiskaksi tullut jotenkin. Eikä Pupu. Taas tulee suojatie. Ensimmäinen suojatie. Jatketaan. Ja taas ensimmäinen suojatie. Lasketaan oikein. Muistaakseni ne viimeksi ne meni kyllä ihan oikein, mutta täytyy nyt laskea vielä uudestaan. 8 niitä piti olla tonne Rismalle ja yleensäkin ydinkeskustaan, niin muistaakseni 8. No mutta tossa meni ensimmäinen, niin katsotaan monta niitä on. Joo. Täällä on näköjään muitakin liikenteistä. Ja sellaista. Onks Pupu kuuma? Ei vielä ole. Ei ole vielä. Tuulee vaan. Meillä on taas reput selässä. Kummallakin. Me ollaan menossa hakemaan evästä. Niin. Limpparia. Eikö me olla hauskoja marakatteja? Mitä sanoo mussukat? Ei. Ollaanko me hauskoja marakatteja? Vai ollaanko me Pupu paviaaneja? Punaperse paviaaneja. Joo. Kyllä tekee hyvää kävellä luonnossa. Tää on niin mukavaa tää kesäaika, mutta ikävä kyllä tää on Suomessa niin aika lyhyt tää kesäaika. Niin se on. Mutta nautitaan sitäkin kovemmin ja ahkerasti niin kauan kuin kesä kestää. Nythän tää kesä on vasta alussa, että mehän ollaan vasta kesäkuun loppupuolella. Niin. Löytyy vielä heinäkuu, elokuu ja syyskuussakin on vielä ihan lämmintä. Ja semmoista, niin ainakin me Pupunkaan nautitaan. Nauttikaa tekin. Jan Hans, toinen suojatie. Joo. Jestapa jepulis. Pipulit sipuliksi. Kohta tulee taas toi meidän
burgeripaikka, eli toi Bursalat. Suomi voittaja burgeripaikoista niin tuli ykköseksi. Huhhuh. Siinähän se tulee se meidän lähiburgeripaikka. Yllättävän paljon on muuten porukkaa tänään. Harvoin siellä noin paljon. Aivan on siis pilvinpimeä porukka. Joo. Kumminkin tolleen ulkokoolta, niin ainakin tälleen mitä katsoo ulkoapäin, niin aika pieni paikka, mutta kyllä siellä porukkaa. Joo. Ja tuolla on pihalla tuommoiset nätit katoksetkin. Monta katosta rivissä tuolla peräkkäin. Joo. Siellä voi myös syödä sitten purilaisia ja kaikkea. Ulkosalla. Tarvit tuolla kuumassa kopissa sitten syödä. Nyt alkoi tulee muuten muitakin autoja alkoi tulemaan. Mehän nyt ollaan kävelle ja naatiskellaan. Naatiskellaan pupun kanssa kesäilmasta. Sellaista. Jan Hans ja sitten 3. suojatie. Mie kävelee aika hittosti. Joo. Nyt on mennyt 3 suojatietä meidän laskujen mukaan. Joo. Pupu haluaa kävellä aika hitaasti. No, ei mikään kiire ole. Ei mitään kiirettä eikä mitään heikkoa. Ei ainakaan perjantaina päivällä. Ei. Näin hyvä ilmakin. Niin eikä ole mihinkään kiire. Häh? No ei oo. Häh pupu, häh pupu. Häh? Kenen pupu oot? Karhun pupu. Miten kauan? Loppuikä. Oot sä tosi kauan? Oo. Ai et. Kyllä meidän mussukat nauraa meille. Meidän selän takana meidän mussukat nauraa meille kippurassa. Joo. Ollaan me semmosia marakatteja. Ei se mitään. Pupu mones, oliko 4. suojatie? Oh. Joo. 4. suojatie. Kukas sieltä tulee? Poitsu tuli hirveätä vauhtia sieltä. Nyt on sitten taas vuorostaan se tosi pitkä ja aika jyrkkä ylämäki. Ton jälkeen me ollaan taas siinä puolesvälissä, niin kuin muistatte. Sitten se onkin melkein kokonaan alamäkeen. Helpottaa. Helpottaa. Ja sitten me tullaan taas ensimmäiseen liikenneympyrään. Tätähän me ollaan viime vuonna tai viime kesänä niin paljonkin näytetty. Näytetään nyt uudestaan. Tää alkaa lähenee aika lailla puolta väliin. Eli ollaan puolessa välissä suunnilleen. Mukavat istutukset ja kaikki puut tossa liikenneympyrässä. Täällä on itse asiassa ympärilläkin, joka paikassa. Aivan ihanat maisemat. Eikö? Eikö? Ja olikohan tää nyt sit 5. suojatie? Täytyy ottaa pupu. Pupu tulee tuolta. Pupu tulee sieltä. Karhu tuli vähän nopeammin kuvaamaan tänne. Ja semmoista. No. Eikö tää ollut pupu 5? Joo. 5. suojatie? Joo. 5. suojatie. Katsotaan, kun päästään tonne villaan asti, että oliko niitä yhteensä 8. Taas suojatie. Mones pupu tää nyt on? Taitaa olla 6. Oliko 6? Joo. Mä mietin, että laskettiinko me oikein. En minä muista. No kun viime videossa me saatiin yhteensä villaan asti, niin 8. Mutta nyt kun mä muistelen noita muita suojateita, nyt on jo 6, niin tuolta tulee vielä 3, niin niitä olisi sillä verukkeella niitä olisi 9. Joo. En tiedä, täytyy tarkistaa edellisestä videosta. Joo. No, onko tuolla merkitystä? Eihän sillä olekaan, mutta meidän mussukat on niin tarkkoja, niin ne laskee ja sitten ne kommentoi. Joo. Vähän alamäkeä, sitten on pieni ylämäki ja sen jälkeen pelkkää alamäki. Joo. Ja sitten on taas se pitkä suora. Joo. Jan Hans, sieltä tulee meidän pussi. Joo. Ihan samalla pussilla me tullaan sitten poiskin tuolta keskustasta. Jaha, joo. Toi sama pussi vetää aamusta ihan ilta myöhään, niin se kiertää tuolta meidän kautta ympäri ja sitten se palaa keskustaan. Eli sananmukaisesti me tullaan ihan samalla pussilla takaisin. Se on aika iso lenkki, millä se kiertää. Niin. Sama paikallispussi ja sama kuski kiertää. Tässä on vielä pikkainen tämmönen
loiva ylämäki, niin sen jälkeen ei ole enää ylämäkeä. Pelkkää alamäki. Joo. Niin kuin joskus elämäkin voi olla pelkkää alamäkeä perkele. Niin. Sitten mä sitten sinne vihreälle penkille istumaan vähäksi. Joo, mutta ei kauaa. Ei kun vettä juomaan. Joo. Ei mitään. Mennään tää mäki ylös, niin tämän jälkeen onkin sitten pitkä alamäki. Ja sitten tulee toinen liikenneympyrä. Aika lailla samanlainen nätti ympyrä, niin katsotaan sitä sitten. Nonni. Nyt on sitten pitkä alamäki, niin tässä saa vähän jo huilia. Eli mitä me todettiin? Nyt alkoi helvetin pitkä alamäki. No, niin. Alamäki voi alkaa meinaa monella eri tavalla. Mutta meillä se on nyt tässä kävelyssä, niin se on alamäki. Ei onneksi muussa asiassa ainakaan vielä. Nonni. Tässä on sitten toinen ympyrä. Niin kuin varmaan muistattekin edellisestä videosta. Ja monessa suojatie on puku? En mie muista. Et muista? 8. Ei, tää vielä voi olla 8. Ja Hassialla annettiin tilaa. Joo. Kyllä autot antaa helposti tilaa, kun on kamera päällä. jää todisteita muuten. Niin. Jää liikaa todisteita, niin se on vähän parempi pysähtyä. Ja sellaista. Mun mielestä tää oli kyllä 7. Joo. Mutta jos toi oli 7, niin sit edellisellä videolla niin noi laskut meni väärin. Ja katsotaan. Tää on nyt sit olevinaan 8 suojatie. Tuossa pupu nyt. Joo. En tiedä menikö edellisessä videossa menikö laskut väärin vai menikö tässä laskut väärin. Jos tää on nyt jo 8, niin tuolla on vielä 1. Eli ennen villaa niin niitä olisi 9. Niin sellaista. No mut nyt alkaa pitkä Torikadun suora. Ainakin 700 tai 800 metriä. Sitten me ollaan villas perille. No mut tässä joutuu aikas monta töppöstä laittaa eteen, että me ollaan tuolla liikennevaloissa. Näkyy ihan nuppineulan kokoisena pisteenä näkyy tuo kaukaa. Mutta eihän tää valittamalla mene mihinkään. Eihän tää valittamalla etene mihinkään. Joo. Töppöstä toiseen eteen. Niin. Kyllä tää tästä. Kun ei valita. Ne. Ei valita millään tavalla, kun töppöstä toiseen eteen. Joo. Tää tästä. Pitkä suora. Niin. Sellaista. Niin. Aikas pitkä matka on vielä tonne ihan päähän tonne liikennevaloihin. Joo. Mutta onneksi meillä ei ole mikään kiire, niin voidaan ihan hissukseen kävellä. Joo. Hää? Joo. Pupu on vähän hengästynyt. Karhu pitää vähän niinku, pitääkö ehkä liikaakin vähän tahtiin. Joo, kyllä. Pupu hengästyy. Mä kävelen omaa tahtia aina. No. Täällä on muuten ihan erilainen liikenne, mitä oli juhannusaattona. Joo. Niin kuin muistatte se edellinen video, niin Hyvinkäällähän juhannusaattona ei ole oikeastaan ketään missään. Joo, ei. Tuliko siinä muutama auto ja koko videon aikana niin on täällä huomattavasti enemmän. Muutkin liikenteessä. Kansainväliset suumarkkinat. No katoos. Tuosta sunnuntai. Kansainväliset, suurmarkkinat. Kansainväliset suurmarkkinat Hyvinkäällä. Torstaista sunnuntaihin. Joo. 2.–5.7. Pitäis oikein katsoa tarkemmin. Joo. Eurooppa-markkinat. Villantori. Kattokaa nyt. Useampi päivä, niin tämmöiset on Hyvinkäällä. Joo. Joo. Ja eteenpäin. Eteenpäin. Perkele, kun janottaa. Jonottaa jotain vettä ainakin. Perkele, kun meitä kumpaakin alkaa janottaa. No, niin varmaan. Niin varma. Pupu kiistää aina kaikki. Et ei hän ole juoppo. Pupu kiistää, että se ei ole juoppo. En ole juoppo kyllä. Eilen oli ihan pihalla ja kävin kävelemässä ja kotona oli. Niin. En minä kylättele kenenkään luon. Niin. Me ei olla alkoholisti paskanarkkareet, me ei olla. Niin. Niin me ainakin itse väitetään. Joo. Jatketaan eteenpäin. Ai. Alkaa lähestyä liikennevalot. Elikkä siis ydinkeskustan valot. Enää ei ole pitkä matka. Huh, sanoo pupu. Sanoo pupu. Onko jano?
Ei ole Jano, kun suuta kuivaa. Niin, sitä mä tarkoitin. Vettä. Sitä mä tarkoitin. Joo. Kuivaa. Suu napsuu pikkuhiljaa, niin. Täällä on vielä aika kuuma täällä. Niin. Hiki valuu otsaltani. Jäistä limunaadia. Niin. No niin. Ollaanhan me liikennepaloissa, eli ydinkeskustassa. Joo. Ja onhan täällä ihan eri meno, mitä juhannusaattona. Huomaa ihan selvästi. Joo. Täällähän on muitakin. Juhannusaattona me oltiin 200 pupunkaan ydinkeskustassa. Niin. Vähän niin kuin silleen. Joo, täällä on joka paikassa. Joka paikassa on muitakin ihmisiä. Painat sä pupu pimppinappia. Pimpukkama. Paina pimpukka-nappia. Työnnä sormi syvälle sinne aukkoon. Työnnän perseessä. Perseeseen. Niin. Joo. Semmosta, niin nyt me joudutaan odottaa, että tulee vihreitä. Onks nää mukaan sit yhdeksännet suojatiet? En tiedä, menikö laskut väärin. No mutta joo. Jaha, siinä on auto. Me saadaan tilaa. Joo. Ja taas me ollaan nyt tossa näköalapaikalla, missä on noita penkkiä. Joo. Mukava katsella maisemia ja vähän huiliin. Joo. Pupu toiseen suuntaan. Joo. Toiseen suuntaan. Joo. Mitä sä hillut siinä? Ei, mä pääsen... Mitä sä hillut? Joo. Häh? En tiedä, hillun. Onko kiva hillua? Joo. Saisiko? Nui. Täällä ollaan tässä näköalapenkeillä näin. Pupu tahtoo vähän huiliin. Tällainenhan tää on täältä yläpuolelta, eli sisäpuolelta. Katsotaan joku penkki, huilitaan vähän ja sitten jatketaan rismaa. Joo. Jam. Sitten ei kun prismaa. Ja semmoista. Pääsee korkkaa perjantaina auki. Se on itse asiassa se kaikkein paras vaihe, se nimenomaan se ensimmäinen korkkaaminen. Se on ihan huippu. Joo. Jep. Ei kun meidän lempiosastolle. Meidän lempiosasto, eli mallaslimut. Joo. Ei täällä nyt mitään ihan hirveätä ryysistä on nyttekään. Mitä sanoo pupu? Ei oo, en mä tiedä. Ei oo. Mä ajattelen hirveästi perjantaisikään. No. Näin on. Jep. Pupu menee siellä jo kovaa tahtia. Iska, tää on kaupassa se 9. Jaahas. Mihinköhän se pupu hiihtää? Pupu, mihin sä hiihdät? Ota se makeutusaine. Ai niin, makeutusaine kahvijoukkoon. Joo. Käydään hakemaan makeutusaine. Me ei itse asiassa mitään hirveitä tarvitakaan, kun me ollaan taas viikolla käyty keskiviikkona. Meillä on mallaslimuunkin 1 päkki jo. Ollut 2 päivää taas jääkaapissa. Niin me ei tarvita kuin 1 päkki. Se muutama pikkutavara, niin otetaan sitä samalla kun kerran tultiin tänne. Mutta sitten joo. Makeutusainetta, sitähän me tarvitaan, niin kahvijoukko. Joo. Ota pupu makeutusainetta. Joo. Sitten otetaan vaikka 1 tommonen edullinen limppari, eli kokis. Ei me mitään hirveitä viittitä kantaa. No ei. Eikä me itse asiassa ole nyt tarvettakaan kauheasti. Katsotaan, onko tää vielä. Onko noussut? 1,19. Se on itse asiassa 6 senttiä laskenut. Joo. Edelleen edullista. Jes. Kattokaa mikä torni. Siinä on. Ja paljon. Mallaslimunaatti. Noniin, otas nyt. No jaksasin. Mun pitää hittosti mennä. Siinä on meidän evässalkku. Se on evässalkku. Sitten olisi taas se kärsiminen. Niin, muistatte, että se on maksaminen. Se on ihan hirveä kärsiminen. Ja sitten me mennään vähän
eri paikkaa tästä sitten korkkaa perjantai auki. Jatketaan. Kärsitään eka ja sitten jatketaan. Janhans. Sitten pääsee pikkuhiljaa pois. Ryysiksestä pois ja vähän niinku viikonlopun viettoon. Se on aika jes. Siellä on näköjään pupu jo tuolla. Se on menossa jo tuolla ulko-oven kohtaan. Taitaa olla vähän jano. Sillattis. Päästiinhän me sieltä. Eikä se nyt niin kauheeta ollut. Pieni soppailureissu. Ihan mukava kävellä tämmöisellä ilmalla. Mutta nyt pupu haluaa vähän huiliin. Sitten me mennään vielä tonne meidän uuteen paikkaan. Eli se on täällä keskustassa vielä. Uuteen paikkaan, missä me korkataan perjantai auki. Ja semmoista. Joo. Taas nyt vähän maisemaa täältä vielä. Nyt on aika hyvä. Puretaan päkki ja sitten me mennään tonne uuteen paikkaan. No sitten. Nyt jatketaan eteenpäin. Nyt on pikkasen huilittu ja semmoista. Jatketaan eteenpäin ja nyt mennäänkin ihan eri penkille tällä kertaa. Päästään vähän niinku korkkaa perjantai auki ja viikonloppu. Onhan täällä liikennettä, niin. Joo. On ihan selvästi enemmän kuin mitä juhannusaattona, joo. Näin se on nähtävä. Juhannusaattona oli siinä mielessä oli mukavan rauhallista käydä soppailemaan, kun ei ollut ketään muuta kuin me. Mennään pupu tästä yli. Joo. Mennään toiselle puolelle tietä vähäksi aikaa. Joo. Mennään toiselle puolelle tietä. Tullaanpa autoon. Tulee sieltä kaukana, mutta se saa väistää. Ja jos se ei väistä, niin kuin me sanottiin, niin se oli sitten viimeinen perjantai. Joo. Ai. Meillä on välillä vähän sairas huumori, mutta antakee anteeksi. Mutta tuolla on mukava penkki tuolla pusikon juuressa, niin korkataan siellä perjantai auki. Kattokaas nyt, mikä se tuolla pusikossa kököttää. Niin. Se on meidän vähän niinku uusi tämmönen korkkauspaikka täällä keskustassa. Täällä on mukavasti pusikkoja ja puita takana. Niin. Ja sitten tähän ei paista silleen suoraan aurinko. Niin. Ei tule liian kuuma. Tää on aika hyvä, vähän niinku perjantain aloitukseen. Eikö? Mitä olette mieltä? Jatketaan vielä vähän. No niin. Nyt me saadaan rauhassa hengähtää ja aloittaa perjantai. Ja semmoista. Joo. Niin aloitetaanko me pupu? Joo, aloitetaan. Aloitetaanko me pupu perjantai? Joo. Niin se on niin kuin me ollaan sanottu, niin me ei tänne keskustan vilinää, niin me ei mitään hienoja lasituoppeja viittitä kantaa mukana. Niin. Me korkataan ihan tälleen vaan perinteisesti. Niin. Niin kyllä. No ei sun ole pakko korkkaa. Mä voin juoda kaikki yksinään. Varovasti minä katon nyt. Mulla ei yhtään kuohunut. Ei ole laseja päässä, niin nää. No sit sun pitää laittaa lasit päähän, kato. Mutta perjantai-korkkaus tehdään nyt täällä kylällä. Noniin. Niin, tehdään täällä. No niin, tänne päin vähän noin. Noniin. Tosta noin, ei vitti enempää kolistella, ettei kuohu. Niin. Johan tässä on janokin. Ai. Cheers. Ui. Se on toi ensimmäinen, se jotenkin potkase. Ensimmäinen. Niin, kun se ei ole joka päivästä ole. Niin, me ei vedetä joka päivä. Joo, niin, ettäs tiedätte. Tuutta on pariskunta vetänyt viikon. Niin. En nimiä mainita sen kummin. Ei viittitä sanoa muuta kuin, että naapureita on kumminkin. Niin. Se on vähän eri juttu. Sitten meillä on mukavasti tunnin verran on suunnilleen aikaa, niin lähtee heti tuosta tien toiselta puolelta lähtee sitten meidän kotipussi. Meillä on vajaa tunti tässä suunnilleen, niin aikaa vähän huilii ja rauhoittuu. Ja sitten me lähdetään kotiin, mutta ei siivoa, me ollaan siivottu jo.
niin me lähdetään kotiin viettää perjantaita ja tulevaa viikonloppua ja semmoista. Niin, ja minä kuuntelen ainakin musiikkia tänä aikana, ei mitään muuta. Niin, me kuunnellaan ihan satavarmasti ainakin musiikkia. Me luultavasti tehdään ainakin toinen video. Me ei sitä osata luvata sit etukäteen, että Niin. monta me tehdään, mutta kyllä me varmaan toinen video tehdään vielä, Joo. kun päästään pikkuhiljaa kotiin tuossa. Niin, Ja tässä menee vähän aikaa, että me saadaan tämä julkaisu ja näin. joo. Mutta aivan ihanaa perjantaita ja tulevaa viikonloppua ja nauttikaa tekin viikonlopusta ja semmoista. Niin, kyllä. Pupuu vähän hiljaisella päällä, kun tuntuu, että huippaa tuossa. Tiedä. Huippaako pupu? Huippaako pupu? No, yksi päivä mä ensin huipata, kun... Voi vitsi. Voi vitsi. Mutta ei se mitään, palataan asiaan. Kyllä me toinen video varmaan tehdään. Hei hei, hei hei.